pelaamme yhtä suosikkipeliä, Loloa. Oikein pureva musiikki vai mitä? Tämä on tämmösiä mukavia, haasteellisia ja äkivallattomia pelejä. Tai no, jos madon tunkeminen munaa nyt on väkivallatonta, niin se on väkivallatonta. Peli on helppo näin alkuun, kuten näkyy. Ehkä vähän turhankin helppo. Kyllä tässä varmaan vielä kuolema ehtii tulemaan, mutta ei ihan heti. Harhaliikkeet johtuu tästä analogiohjaimesta, että no tekosyitähän ne on, mutta kaikille ei ole luotu taitoa pelata analogisella. Kyllä tää ristiohjaimellakin toimii sen puoleen. Niin me pelataan sitten viijulla tätä peliä, että ja ristiohjaan sopii tähän paljon paremmin kuin analoginen. Kuinka pitkälle pääsemme ennen kuin kuolo korjaa? Onko se tämä kenttä? Tuskin. Se taisi muuten olla siinä se virhe. Ei se vielä tässä ole. Taas turhan helppoa. Se on tämä kenttä, mihinkä kuolema korjaa. Ei kuoltu vieläkään. Ja niin selvittiin ensimmäinen kerros.